No näin, näyttää jäljellä kameralta. Aika hyvin suoraan. Missä se ilja on? Onko mä katsoa, että missä se niinku on? Voisi tätä zoomata? Missä tätä zoomata? En mä silleen halua, mutta mä haluan. Tuleeko ne kuitenkin YouTubeen ne meidän mun 400 karissa? Katsotaan miten se saa laittaa. Onko tää hankalaa sillä kun tapahtuu tämmönen? On tää hankalaa, kun tapahtuu tämmönen. Se on 20 metriä. On, on joo. Siinä pitää laittaa. Eräs kolme ylivä radalla 1, Iida Nissilä, Oulun Lohe. Rata 2, Iida Karjalainen, Svinton Rovaniemi. Rata 3, Pauliina Haarala, Vaasan Uimaseura. Rata 4, Inka Vetiäinen, Svimin Jyväskylä. Rata 5, Joanna Lehto, Vaasan Uimaseura. Rata 6, Elisabetta Parttenova, Kemijärven Kaiku. Rata 7, Iida Rantala, Vaasan Uimaseura. Rata 8, Meri Piiväinen, Svimin Lappuoletti. Eikö 2-8? Mä oon tullut 2-4 Oulukapissa. Tai niin 200. Niin. Joo, on mulla aikaa tässä muutama tunti. No mä voin kuvata vielä tämä. No ruvaa. Voinko kukkaan jännittää tässä? Hei, Marttalainen oli tässä vitoissa. Mitä? Hei.